Mä oon Joona ja mä tulin esittelemään teille yhden tyypin. Ja tää tyyppi on ykköstyypin diabetes. Moi, mä oon Joona ja mä tulin esittelemään teille yhden toisen tyypin. Nimittäin itseni. Mä aloitan nyt Inspiksen uutena vlogaajana. Kun siirryin yläkouluun vuonna 2016, luokat sekoitettiin täysin, jolloin luokallani tuli oppilaita, joille en ollut kertonut diabeteksestäni. Tämän koin hieman ongelmaksi, sillä olin turhautunut enkä jaksanut selittää kaikille yksitellen, mikä ihme on ykköstyypin diabetes. Niinpä päätin kuvata asiasta videon, jonka esitinkin sitten luokkalaisilleni. Opettajat kiinnostuivat kovasti tästä videosta ja kysyivät, saisiko sitä käyttää kenties opetuskäytössä. Tulimme sitten siihen tulokseen vanhempieni kanssa, että lähetimme videon Inspikselle ja se julkaistiin kanavalla vuonna 2016. Mikäli siis mietit, oletko nähnyt minua ennen, se on hyvin mahdollista. Mutta, koska te katsotte tätä videota, niin te todennäköisesti haluatte tietää, kuka minä olen. Mennään siis asiaan. Olen kohta 15-vuotias poika Limingasta ja olen sairastanut diabetesta pian 12 vuotta. Perheeseeni kuuluvat kaksi pikkusiskoa, yksi pikkuveli, isä ja äiti sekä pian 7. perheenjäsen. Koiranpentu, Australian Labradoodle. Kun meille tulee tuo koira, niin me todennäköisesti yritämme kouluttaa sitä hypokoiran, että se olisi mulla kaverina täällä. Mä tulen kuvaamaan varmaan sen koiran kanssa joitain videoita teillekin nähtäväksi. Sitten päästäänkin mun harrastuksiin. Pianoa on soittanut ykkösluokan keväästä asti ja soittelu jatkuu edelleen hyvissä merkeissä. Toisena harrastuksena minulla on kuviskerho eli kansalaisopiston taiteen perusopetus. Sekin on ollut minulla jo mukana ykkösluokasta lähtien. Kolmantena harrastuksena minulla on partio. Partio ja diabetes saattaa kuulostaa mielenkiintoiselta yhdistelmältä, mutta diabeteksen hoitaminen partiossa on nykyään helppoa. Partiojutuista minä todennäköisesti myös tulen kuvaamaan kaikkien näiden harrastuksien parista. Tulen todennäköisesti kuvaamaan videoita, että kuinka diabeteksen kanssa selvitään hyvin niistä. Vapaa-ajalla mä tykkään yleensä piirtää ja erityisesti tosi paljon mä tykkään lukea kirjoja. Kaikenlaisia kirjoja, aina fantasiasta rikoskirjallisuuteen ja mä tykkään myös kirjoittaa. Kavereiden kanssa olen myös vapaa-ajalla paljon ja muutamien kavereiden kanssa mä kans tykkään kuvailla videoita. Me itse asiassa perustettiin hyvän ystäväni kanssa uutena vuotena YouTube-kanava ja sen voi kans käydä tsekkaamassa mikäli mielitte. Sen nimi on UJ-film. Mä voin laittaa tuohon alle sinne linkin. Ja kun mä oon sairastanut diabetesta kohta 12 vuotta, niin aluksi mulla oli käytössä monipistoshoito. Mutta sitten vuonna 2014 mä sain käyttööni pumpun, joka on mulla käytössä edelleen. Tää on ollut kyllä tosi kätevä, täytyy kyllä sanoa. Lisäksi mulla on käytössä Freestyle Libre, josta onkin tehty myös tänne Inspis-kanavalle. Tosi hyvä video. Voitte käydäkin sen tsekkaamassa, jos asia teitä kiinnostaa. Mutta joo, eiköhän tää video nyt alkanut olemaan tässä. Muistakaa tilata Inspiksen YouTube-kanava ja seurata Inspistä myös muissa sen somekanavissa. Mun nimi on Joona ja me tullaan näkemään myöhemmillä videoilla. Siihen asti näkemiin. Vuodesta 2006.